Teurastaja tässä, terve. Klassdiskiltä on tullut uusi kiekko, tai oikeastaan uusi muovi. Ja nyt olisi tarkoitus katsoa tällä videolla vähän sitä, että minkälainen se on. Eli Klassdiskiltä on tullut Popcorni julkaistu justiinsa nytten, itse asiassa eilen perjantaina muistaakseni, aprillipäivä 1.4. ja nyt on siis toinen päivä. Ja on tullut Popcornia tämmöisellä muovilla kuin Hardy. Eli se ensimmäinen muovi, mitä on Klassdiskiltä julkaistu, on tämmöistä pehmeämpää Steadyn muovia, joka on äärimmäisen hyvä muovi. Itse olen sitä mieltä, että on ehkä jopa parasta muovia, mitä olen niin kuin ikinä nähnyt frisbeegolf-kiekoissa tämmöisenä niin kuin pehmeänä muovina. Tämähän vertautuu niin kuin Star-muovi, Goldin-muovi ja tämmöiset vastaavat. Niin, tämä on tosi hyvä ollut tämä Popcornin muovi. Mulla on nyt aika paljon hallissa heittänyt näitä eri Klassdiskin kiekkoja ja testailu niitä, että päätöskö niistä jotain bagiin. Ja siitä tulee sitten myöhemmin oma video. Ja nyt tuli sitten ehkä se monen puttaajan unelma, tuli tämä Klassdiskin Hardy Popcorni. Ja tässä tämä muovi on selkeästi niin kuin jäykempi ja jämerämpi, kun vertaa tähän Steadyin. Tämä on enemmän, on tämäkin semmoinen jämerä kiekko, mutta tämä muovi on selkeästi tämmöinen enemmän periksi antavampi. Ja tietenkin tämä muovin tuntuma on tässä on enemmän semmoinen tahmeampi. Ja tässä sitten tämä Hardy muovi, niin tästä me heti huomaan, että tämä on tämmöinen liukkaampi muovi, mutta tämä ei missään nimessä ole liukas tämä muovi, vaan tässäkin on semmoista hyvää pitoa ja ehkä kuuluukin sinne, että löytyy tuommoista nahkeutta, että sen niin kuin on luotettavaa se ote tässä kädessä. Itse en ole mikään spin-puttaaja ja puttaankin yleensä tuommoisilla vähän pehmeämmillä muoveilla, eli siinä mielessä tämmöinen popcorni sopisi ehkä itselle paremmin siihen puttaukseen, tämmöinen steady popcorni muovilla oleva, kuin tämmönen Hardy. Mutta tiedän, että spinputtajat tykkää sitten vähän liukkaamista ja kovemmista muovista. Ja tämä on varmaan siihen niin kuin hyvä sitten. Plus, että heittoputtereina itsekin tykkään heittää mieluummin semmoista vähän kovempaa muovia, samankaltaista kuin tämä Hardy-muovi on, kuin että sitten tämmöistä laadukkaamman tuntusta pehmeätä muovia. Nämä on enemmän itsellä käytössä sitten noissa drivereissa ja väyliksissä semmoinen vähän laadukkaamman tuntunen muovi. Syystä tai toisesta jotain en osaa perustella ehkä, että miksi. Mutta sitten lähärikiekoissa ja heittoputterissa tulee enemmän käytettyä semmoista jäykempää ja kovempaa muovia. Tämä Hardy muovi näyttää ainakin tässä yksilössä. Tämä on tosi hyvin viimeistelty, niin kuin on ollut tässä Steadyssäkin. Nämä kiekot on tosi niin kuin virheettömiä, että tässä muovissa ei ole mitään vikkaa. Nämä on äärimmäisen hyvät nämä kaikki rimmit ja nämä täällä ei mitään teräviä kohtia ja kaikki on symmetristä ja semmoista muodot on semmoisia puhtaita ja semmoista oikein laadukasta ja viimeisteltyä. Kaikkialta kun tätä kokeilee, niin se tuntuu hyvältä. Huomaan, että tässä kannessa, jos kannattaa valoa vasten, mitä näkyykö sinne, niin tässä on selkeä tämmöinen ympyrä, vähän eri värinen, eri sävyinen ympyrä tässä keskellä. Mietin, johtuuko se siitä, että kun tämä on stämpätty, että onko siihen tullut semmoinen pieni väriero siinä vaiheessa. Mutta tämä on toki prototyyppi Rania tämäkin kiekko. Ja sehän ei haittaa heittoa yhtään. Ja tämän näkee tämän pienen värieron ainoastaan niin kuin valoa vasten, koska niin tarkkaan katsoo. Sama homma kuin näissä popcorneissa ja muissa kiekoissa, jos katsoo tarkasti valoa vasten, niin täällä näkee semmoisia pieniä pisteitä. Ja sitäkään mietin, että mistä ne on tullut. Että onko ne sitä muotista vai onko ne jossakin siinä valmistusvaiheessa, jos tähän on tullut joku, jos siellä sattuu olla joku robotti, joka nappaa sen keikon esimerkiksi irti ja siirtää paikasta toiseen, että tuleeko ne siitä vai mistä ne tulee. Tässä näkyy tämmöisiä pieniä pisteitä tässä näissä steady-muovisissa keikoissa selkeästi. Tässä Hardissa ei näy niitä pieniä pisteitä, mutta tässä sitten vastaavasti oli tässä keskellä. Ehkä se on tullut stämppäyksestä tai jostakin, että on tullut lämpötilavaihtelua tai jotakin, niin valoa vasten ainoastaan näkee sen eron. Tätä kiekkoa mielelläni pääsen niin kuin kokeilemaan sitten ja
testaamaan, että minkälainen tämä on heittää. Me luulen, että jos ensi kesän väkiä ajattelee, niin tätä popcornia olen heittänyt aika paljon, ja tämä on semmoinen itsellä se, niin kuin, ei, no ehkä voi sanoa, että suora, neutraali, pikkusen kääntää omalla tekniikalla yli ja lähtee vähän oikealle, menee tosi suoraan ja lopussa ei feidiä oikeastaan ollenkaan. Ja, mutta kun tiedän sen, että tykkään itsekin heittoputterina heittää mieluummin semmoista kovempaa ja jäykempää muovia, niin sen takia tosi mielenkiinnolla tämä hardin muovia sitten olen niin kuin odottanutkin ja innolla pääsen nyt sitten myös testaamaan. Hallikausi on Oulussa ohi ja täällä on vielä lunta aika paljon, että tämä valkoinen väri ei ole paras mahdollinen tuolla ulkona vielä tämä testata, jos ei sitten sillä on se pelko, että se kiekko menee hukkaan eikä sitten välttämättä palaudu. Niin voi olla, että sitä testausta odottelen siihen asti, että sulla on nuo lumet sen verran, että näkyy maa. Ja silloinhan tämä löytyy tämä kiekko erinomaisesti, kun ei ole lunta maassa. Valkoinen väri on yksi meikäläisen lemppari värejä kiekoissa. Ja se toki tuottaa itselleen vähän ongelmaa silloin, kun kesä vaihtuu talveksi, niin joutuu sitten ne kiekotkin käytännössä vaihtamaan väkistä melkein kaikki. Tämmönen oli Hardin Movin popcorni. Suosittelen kyllä kokeilen, tämä on erittäin hyvän tuntunen ja justiinsa niille, ketkä tykkää, haluaa joko heittoputteriksi, semmoista vähän jäykempää putteria, tai jos olet spiniputtaaja, niin jos tämä sopii sinun käteen ja sinun käden niin kuin otteeseen, niin on varmasti hyvä myös puttiputterinakin. Kiitos, kun katsoit tämän videon ja ei muuta kuin hyviä heittoja sulle. Se on moro.